Tervetuloa pelaamaan lisää Limboa. Niin mikä mä oon tässä kohdassa. Missä oli tämä laatikko? Ja no me feilattiin tuossa yhdessä kohdassa, mutta... se alkoi. Tää on niin ärsyttävää, miksi tää ei voi... No Limbo kuolemat on niin ärsyttäviä. En tiedä miksi. En tiedä miten, mutta ne vaan on. Mua peli alkaa ärsyttämään minua. Rauhoitu. Okei, mä pystyn tähän. Mä pystyn tähän. Menen vaan nyt tuonne. Ja tuonne. Ja hyppäät oikealla tavalla! Vitti, joku ärsyttää. Rage. Rage mode activated. No niin nyt. Anteeksi, jos mikissä nyt puhaltaa paljon. Mua ärsyttää. Mä hakkaan mun suklaapakettia. Se päässä vasta kivaa onkin. Miks mä en pääse enää tonne ylös? Miksi? Miksi en pääse ylös? Nyt, kiitos. Elää nyt mene, jos sä olisit nyt hypännyt sen. Mä oikein tajuu, mitä tässä pitää tehdä. Mä en oikeesti tajuu, mitä tässä pitää tehdä. En yhtä. Nää nyt tipuu. Miten tässä tehdään tämä? No niin, huonotamissa pusseissa. Tää ei vaan tee mitään. Mene. Mitä ihmeitä tässä pitää tehdä? Ei! Mikä vitsiä mulla on, kun en pääse mitään enää. No niin, yritetäänpä uudelleen. Mitä mä nyt tänne vielä menee? Mene nyt. Mä en puhunut yhtä mua, mä vedän tämän nyt. Ihan hiljaa. Ihan hiljaa vedetään tämän. Toi oli niin lähellä. Joku näitä tasapaino tänne.
Nyt. Meneekö? En minä tätä pysty hyppäämään. En minä tätä pysty hyppäämään vieläkään. Miksi minulle aina käy näin? Miksi minulle aina käy näin? Se on mitään järkeä enää. Mitä? Miksi ei voi vaan ottaa siitä kiinni? Vitio. Jes, kiitos. Nyt tasapainossa. Miksei vaan vitje pysy siihen? Mä ei tottele minua. Miksi tämä on niin ärsyttävää tehtävää? Niin, yritetään vielä kerran tätä. Nyt minä en jaksa enää pelleillä. Tästä on tullut ärsyttävää. Suoritetaan tämä vaan tämä homma vihdoin viimein, please. Nyt. Teinkö mä sen? Okei.
En rage. En rage. Okei, mä pystyn tähän. Kyllä mä pystyn tähän ihan helposti. En niin lähellä äsken, mutta... Tee se hyppy! Miksi? Mä oon aina niin vitjan lähellä ja se aina jää tuohon kusimaan. Ei! Siipää homoa. Kittu. Nyt mä venään tämän. Jos mä venään nyt tää, niin... En tii sitten, venäänkö tätä yhtään läpi. Nyt mä menen, mun pitää vetää tämä läpi. Koko jakso olen sitä samaa hyppelyä, mun pitää vetää tämä läpi. Pitää. En tiedä auttako tuo, mutta ihan samaa, koska nyt pitää vetää tämä läpi. Mulla ei ole aikaa tämmöseen tunaroiltoon. Mä oon nyt pomppimaan pikku. Omoo. Vihdoin! Kiitos! Kiitos! Vihdoin pääsin tämän läpi. Nyt tämmönen. Joo, no voidaan vaikka paustaa tämä tähän. Nähdään seuraavalla kerralla. Se on moro!